Jaha, nyt muuten vaihtuu mun editointikoneeseen tuo koppa, koska täällä on uusi. Eli joo, tämä kaunokainen tässä on tämmönen Fractalin Nord-koppa ja jossakin aiemmalla videolla, oliko se prossunvaihtovideo ja tuuletin video tähän, niin siinä oli puhetta tästä, kuinka huonosti tää hengittää tää mun vanha P182, kun tää koppa on. Siinä on mun ihan tyylikäs koppa ja toimiva ja näin, mutta varmaan on just näin, että pikkasen on tukkonen, niin siellä mulle kommenteissakin suositeltiin, että tässä olisi muuten tämmönen tyylikkään näköinen koppa, mikä voisi toimia hyvin, niin tämmöisen mä nyt sitten ostin. Tää oli Black Friday-tarjouksessa muutamassakin paikkaa ja sitten yhdessä tarjouksessa kerkesi jo tavara loppua ja harmitti sitten niin, että sitten kun toiseen kauppaan tuli tarjous, niin pakko mun oli ostaa se sitten, niin tässä se nyt sitten on. Eli helppo homma, ei tarvi muuta kuin ihan kaikki tuolta siirtää tänne. Pitäisikö aika rajusti tälleen niin kuin aloittaa siitä, että oikeasti katsoisitte mitä täällä lukee. Tästähän tulee ilmajäähdytteinen, koska mulla on se uusi ilmajäähy tonne silloin ostettuna viimeksi. Tää on tosiaan tällä verkkorakenteella tää koppa. Tästähän olisi se lasiseinäversio myöskin, mutta ei mua nyt oikeastaan niin kauheasti kiinnosta ne RGB-valot siellä, vaikka ne joskus on kivojakin, niin kuin tässä mun työpisteelläkin vähän on värivaloa, mutta en mä välttämättä sinne nyt meidän keittiön nurkkaan, missä se tällä hetkellä se mun editointityöpiste on, niin haluan niitä värivaloja lisää. No, näppiksessä on ja hiiressä on ja näin, mutta se riittäköön, niin otetaan tämmönen. Tää oli vähän halvempikin tämä versio, missä on sitten vain tätä verkkoa. Mesh-versio sitten tästä kopasta. No katsotaan vielä mitä täällä on täällä pikkulaatikossa. Onko täällä jotakin kiinnikkeitä sitten? Ahaa, täällä oli joku paneeli. Okei. Niin se on varmaan tänne taakse sitten, jos haluaa syystä X tai Y vaihtaa toisen tommosen paneelin, niin se on sitten siinä. Se levempi homma. Täälläpä oli näitä sormiruuveja täällä takana, niin koitetaan. Onpa muuten tiukalla. Pitääkö oikein hakea työkalu? Ehkä se on paras, ei vittää sormia vääntää verille. Mikäs tuolla? Tuossa oli tollanen. Mä luulin, että se oli jotenkin pahvia, mutta se oli tämmönen nahkanen lenkki, mistä sai vetää ton yläkopan irti. Tai siis tämän tämmösen suojaosan. Okei, tämähän oli ihan fiksu. Ehkä. Jos se tarvii irrottaa, niin sen saa sitten noin siitä pois. Ja tässähän voisi olla sitten varmaan se jos olisi joku all-in-one vesijäähy, niin tulisiko se sitten tänne se tuuletin räkkihomma siihen, mutta enpä tiedä. No niin, nyt ne kyljet auki, työkalu mulle. Oikein talttapäämeisseli, se on nykyaikaa. Vähähän tämä on pienempi kuin vertaa tähän vanhaan, että saas nähdä kuinka kaikki mahtuu. Tästä olisi toki ollut se, oliko se XL-nimellä sitten se, jos tää oli niinku se MIDI-versio, niin sitten se olisi ollut se isompikin olemassa, mutta se oli sitten taas jo jonkin verran kalliimpi, niitä ei nyt ollut tarjouksessa sopivasti, niin sitten ajattelin, että eikö nämä nyt tänne mee. Lähinnä nuo mun HDD tuossa mietityttää, että saanko mä nuo kaikki tarvittavat levyt tänne tukittua. Voi olla, että saakin, mutta pitäisi mun kyllä muutenkin jossain kohtaa miettiä sitä, että tulisi joku erillinen nassi tai joku verkkohärdelli, mutta sitä pitäisi oikein sitten erikseen vähän niin kuin miettiä sitä hommaa. Tää oli ihan tämä niinku blankkoseinä, tässä ei ole niitä verkkohommia, mutta tässä sitten on tässä toisessa, että täältä se hönkii sitten periaatteessa tuoltakin, että kaikkea ilmaa ei sitten niinku tarvi vetää niinku tässä suunnassa läpi. En tiedä sitten lopulta, jotenkin itsestä tuntuu, että kun sinne laitetaan tällainen, niin tämähän vähän niinku sotkee sen flown niinku siinä mielessä, että jos haluttaisiin ajaa niin kuin tässä suunnassa sitä ilmaa täältä läpi, niin eikö tuo nyt vähän ole tavallaan niin kuin hullua, että sitten täällä on tämä seinä, joka niin kuin pilaa sen niin kuin ilman paineen, tai se juuri painettaa, mutta kuitenkin sen virtauksen sotkee siinä, että se sitten täältäkin saattaa imeä tai puhaltaa, tai mitä nyt tekeekään. Enpä tiedä. Voi olla, että ei siitä ole mitään haittaa, voi olla, että se on tosi hieno asia, mutta tuli vaan mieleen tämmöisenä niin kuin asiasta tietämättömänä, että jos haluttaisiin niin kuin semmoinen hyvä, voimakas virtaus tuosta läpi, niin ehkä toi kylkiverkko sitten voi siihen jollain lailla vaikuttaa myös negatiivisesti. Mikäs täällä on tällaiset? Sieltä saa vissiin johtoja vetää läpi. Tässä olisi kai nyt mahdollisuus oikein niin kuin hienostikin asentaa nämä jutut tänne, mutta koska ei tule sitä lasiseinää, niin en mä nyt tiedä kuinka paljon sillä on merkitystä, että en mä nyt varmaan niin kuin vieraille tuu aukomaan näitä kylkiä ja esittele, että kattokaa, on muuten hienosti laitettu johdot täällä mun kotelossa.
En usko, mutta voihan niitä silti vähän yrittää niin kuin laittaa siististi. Onkohan nuo jotakin tuuletin hommia varten. Täällä on sitten kans jotakin juttuja. Joo. Siellä on valmiit tämmöiset tarrajutut sitten, millä nuo pysyy tuolla. Ja tuokin lähtee tuosta irti. Joo, vain niin. Vain niin. Mut siis tuolla on vielä... Mun pitää saada tuolta tuo joku juttu pois. Lähtisikö tuo niin tuosta helposti pois? Joo, lähti hyvinkin helposti. Kun täällä oli tällainen, ei se varmaan hyvin oikein näy, mutta siis tuolla on tollanen pahvilaatikko, niin mä haluan sen sieltä pois. Niin saadaan sitten tämmönen niin kuin tabula raasa, mistä lähdetään sitten kasaamaan tätä hommaa. Noin, ja mikä sitä nyt ahdistaa? Ei kai tuo nyt ole tarkoitus tuonne jäädä. Onko nää niinku levykelkkoja niinku tuolla nuo? On ne vissiin. Ne saa niinku täältä ruuvattua sitten irti. Toisen sellaisen alta kulkee tämä juurikin tämä, minkä halusin sieltä pois. Kohta mä luon tuosta ohjeesta, että käytä tällä kiinni siihen joku, mutta ei sitä ehkä oikeasti tarvitse. Tää on selkeästi tämmönen levykelkka sitten ja toinen mokoma on tuolla vieressä. Mut siis joo, tuulettimiahan täällä on 2 kipaletta Fractalin aika isoja tuulettimia. Nämä on. Onko nämä 120 millisiä? Ei, tuossa ei nyt Aspect 14 PVM. Olisiko ne 140 millisiä sitten tuon 14 lukeman perusteella? Ehkäpä. Mutta joo, tämmönen peltikoppa tämä nyt näyttää sitten olevan. Ei tässä käynyt mitään kovin high-techia sillä lailla kyllä oo, mutta on tää nyt silleen yhtäkkiä ihan fiksun näköisesti suunniteltu, että täällä on tietyt omat paikat asioille, mutta katsotaan nyt sitten miten helppo tää on tää läjääminen tässä. Niin. Ai niin, mitäs täällä oli täällä? Tämä piti katsoa tämä pikkulaatikko. Täällähän on jotakin osasia kans. Täällä on ruuvit ja muutama pieni nippuside sitten ja tommosia kumistandoffeja noita kovalevyjä varten ilmeisestikin. Joo, ok. Tässä oli joku tää tyylikäs etupaneeli, missä on näitä puujuttuja. Missä nämä on ne oikeastikin puuta. Joo, tuolla on ihan tämmönen leikkausjälki tuolla. Niin. Täällä on tämmönen pölysuojaverkko, niin sen saa tuosta irti ja sitten onkin hyvin avoimen näköistä sen jälkeen. Virtanappi tulee tuonne ja siellä on vähän pari USB-A:ta ja 1 C ja kulke ja mikkiliitänne tossa. Joo, ihan sinänsä ok mulle, kun tää tulee lattialle kuitenkin tää koppa, niin on tossa sitten paremmin saavutettavissa kuin jos ne olisi täällä etupaneelissa jossain. Kaivetaan täältä kaikki pihalle. Noin, tää on kyllä ollut mulla tosi kauan tää koppa. No se on varmaan ollut sieltä 2009. Niin se taitaa olla. Että on sillä nyt jo ikää. Aika mukavasti tällä kopalla. Että on hintansa haukkunut ja ihan hyvin palvellut. Ehkä tästä voi vielä jonkun pienen rahan saada, kun tämän laittaa myyntiin. Tää on mun mielestä ollut tässä ihan kiva, että näillä levyillä on tämmönen kelkka täällä. On aika kätevä kiskoa niitä pihalle tarvittaessa. Esimerkiksi nyt. Tuo taisikin olla rikki tuo. Se saa jäädäkin nyt sitten pois. Sitten tuo poveri pitää vissiin saada hetkinen kummasta, koska päästä sen on pultattu sitten siihen. Niin, tuosta se vissiin on. Joo, mä ihmettelin, kun täällä oli näitä ruuveja, oli niinku useamman sorttisia, mutta tuo on sellainen, mikä puree siihen kiinni. Ja sitten tuosta nämä sisemmät. Monenmoista johtoa monenmoisessa paikassa menossa, että pitää nyt sieltä ensin irrotella, että tämä täältä tulee. Täällä on tämmöistä systeemiä, minkä erinäisistä koloista niitä kulkee, niin aletaan tuolta irrottelemaan. Tuntuu oudolta, mutta kyllä se tuli sieltä ilman, että tuli mitään pinnejä mukana. Tuossa on näytönohjaimen piuhaa tossa, noin. On täällä vähän pölyäkin tosiaan. Ujutellaan näitä täältä ja tuosta pois. Se oli sellainen tuuletin liitin se ja tuolla on toi Emoleve virtaliitin. Jep, se on vähän tiukka ja hoverista lähde enää muuta kuin 1 tänne ja se on tuossa. Askarrellaan, niin saadaan sitten pyöriteltyä tuolta välistä, koska askartelu on mukava harrastus. Jes.
Poveri on siinä. Täytyy vähän ehkä puhallella sitten puhtaaksi sitten vielä. GoPro ei ole vielä kuumentunut ja tiltannut. Se on yleensä ajan kysymys vain. Seuraavan kerran kun ostan Action-kameran, niin mä lupaan jo, että se ei ole GoPro, vaan tällä hetkellä se olisi ehkä se DJIin Action 5 Pro, kun se on nimeltä. Joo, mä nykäsen ton näytönohjaimen tosta vaikka sitten pois. Niin sitten se tulee sieltä ystävällisesti ulos. Sotakki ei ole kauhean pölyinen. Tuolta pitää irrottaa toi VLAN-kortti. Se kai pitäisi nousta tuosta ihan vaan. Onko sen verran likellä kinnaamassa tuo toinen tuossa on. Nyt se mahtuu sieltä. Noin, mulla on tosiaan täällä tällainen erillinen TP-linkin näyttää olevan tämä kortti. Mulla on siinä sitten 2 semmoista ulkoista antennia kiinni. Ja vähän meinaa tuota pölyä vain olla. Tuosta vois nykiä pois näitä kans, mitä nämä nu olikaan. Niin, 100 kaapeleita. Eivät sitten pyöri tässä tiellä. Näitähän on täällä vaikka kuinka. Ja tuolta pitää irrottaa. Täällä menee ilmeisesti tonne etupaneelille sitten näitä HD-audio siinä lukee. Täälläkin on joku emolevyssä kiinni. Siinä oli juurikin ne uspit. Mun mikrofoni jäi tuohon. Voin se siinä kyllä ihan hyvin. Tästä voi puhua siihenkin. Se näköjään tuo on sen verran magneettinen, että se voisi laittaa tuohon. Tämä on melkein jopa näppärää. Se oli mulla äsken tuossa niin kuin kaulassa tai täällä hupussa kiinnittänyt, mutta mä ajattelin, että se voi olla parempi, että se on vähän tuolla alempana, niin ei kaikki mun nenähengitykset kuuluisi sitten ihan niin paljon siihen mikrofoniin. Kuuluu ne varmaan silti, mutta ei niin paljon. Tuolla on yksi tuuletin tuossa. Tuolla on vielä yksi tapaus. Se oli virtanappi. Aletaan olla vahvasti voiton puolella. Täällä on tosiaan DVD-asema vielä sitten, mutta kai mä senkin irti otan, mutta en mä kyllä sillä, kun sillä edes paikkaa tuossa uudessa kotelossa. Vaikka olisikin, niin ei siellä kyllä oikein mitään nykypäivänä tee. Varmasti tulee jossain kohtaa sitten semmoinen tilanne, että sitä tarttis, mutta vähemmän fyysistä mediaa nyt kyllä enää tarvitsee koneeseen syöttää. Sitten se olisi tämä Emolevyn irrotus olisi seuraavana. Tuleekohan tämä nyt kaikki täältä niin kuin hyvässä yhteisymmärryksessä ulos? Ja kai ne tulee tämä tuulettimineen päivineen, kun sen vaan tuosta ottaa. Kokeillaan ainakin. Varovainen sen kanssa tietysti varmaan pitää olla, koska siinä on painoa jonkun verran tuon tuuletin sen takia. Miks nää nyt on näitä Emolevyn pultteja nämä täällä? Ei tökitä noita kondensaattoreita, koska niissähän voi jossakin vaikka ollakin jotakin varausta vielä. Olis mulla jossain semmonen staattisen sähkön purkurannekekin, ne oli ainakin joskus muotia laittaa tähän koppaan kiinni, kun näitä tekee. Ei se varmaan huono sekään olisi, mutta voisin tietysti korvata silläkin, että laittaa peukun tuohon samalla kuin ruuvaa. Ja en mä tiedä, onko se riski nyt sitten lopulta kuinka suuri. Ehkä jos jossakin villapaidassa tekisi näitä hommia, niin voisin se olla, että sen verran saisi varausta itseensä kehitettyä, että saisi pienen sätkyn sitten tuonne annettua jollekin komponentille, joka voisi siitä hermostua. Todennäköisyys on ehkä aika pieni. Tai no, laittakaa kommentteihin, jos teillä on joskus käynyt niin, että olette saanut rikottua koneen staattisella sähköllä omista vaatteista. Jokohan oli kaikki. Tuolta nuo on pois ja tuolta. Tää on hyvä aina kurkkia näin, niin näette mun kiiltävän kaljun sitten vaan tuossa kamerassa, mutta tuolla on kyllä vielä yksi. Mä otan nyt palan suklaata, nyt on päästy niin hyvin etenemään. Noin. No, mukava kuunnella tätä mussutta. Mutta nostetaan tuosta. Ei YouTubessa koskaan kuuluisi sanoa, että tehdään näin, vaan pitäisi vaan tehdä se. Siinähän se samalla näyttää, mitä tehdään. No vaan. Tää etutuuletin on joku Silentium PC Zephyr. Onkohan se joku parempi? Ne on 120, niin kuin on kyllä nämä toisetkin. On nämäkin jotakin. En tiedä, onko mä nämäkin vaihtanut. Eiköhän me oteta niitä tästä irti, koska kyllä mä tohon varmaan jotakin tuulettimia tuun tarvittamaan. Tämä oli viikate. Skythe. Mutta joo, kyllä mä oon tämän joskus vaihtanut selvästikin tänne. Kai nämä on. Ei oo ihan niitä 1 euron tuulettimia. En mä vielä tiedä montako mä tuun näitä niin kuin laittamaan tuohon uuteen koppaan. Mutta miten muuten, kuinka usein ootte vaihtanut tietokoneen koppaa muut, kun mulla on aika kauan mennyt tuo vanha ja jotenkin tuntuu, että en oo kokenut suurta
päivittämisen tarvetta. Varmaan niin kuin jos visuaalista puolta ajattelee ja haluaisi semmoisen värivalohomman, niin sitten varmaan olisi ollut paljonkin syytä päivittää, mutta näin niin kuin muuten, niin ilman vaihtohomma on tietysti nyt sitten yksi ihan hyvä syy se uusia, mutta ootteko vaan niin sanotusti komian tähden näitä sitten uusinut kuinka innokkaasti, että jos on tullut joku silmää miellyttävä koppa tarjolle vai mitenkä se on mennyt? Et lähinnä niin kuin mietin sitä, että onko mä niin kuin aika kauan pärjännyt tällä samalla vanhalla kopalla vai onko se normaalia, että mennään tämmönen 15 vuotta ylittekin samalla kopalla. Tää on aivan hirvittävässä pölyssä. Kyllä mä tätä aina välillä on imuroinutkin, mutta tää on aivan kaamea. Kyllä tässäkin ihan tämmöisiä hyviä ajatuksia tässä kopassa mun mielestä on ollut. Ja kai tämä aikanaan oli semmonen ihan hyvä koppa. Tai no luulen ainakin, kai mä varmaan oon perinteisesti lukenut jotakin arvosteluja sun muita, minkä takia mä oon sitten tähän päätynyt silloin aikanaan. Sitten voit muuten päätellä myös, että meidän koira on valkoinen, koska täällä näyttää olevan valkoisia koirankarvoja täällä. Koska nämä mun karvat on tällaisia mustia, niin ne ei ole niitä. Mustin karvat on valkoisia, mun karvat on mustia. No ei sen koiran nimi kyllä ole musti, mutta voisi olla. Tosiaan tää LGn asema täällä nyt sitten vielä on. Onko se edes kiinni? Eikö se on tuossa tommosilla? Oi kauhia, tämäkin on hirvittävä. Hyi. Joo, tässä on tosiaan tämä ongelma, että noi muistit pökkää kiinni tuohon tuulettimeen, että mä aiemmin tuossa mietin, että mä otan siitä Dremelillä siivun tosta pois, mutta ei siitä kyllä oikein varmaan saa ilman, että toi pettää sitten toi tuulettimen koppa tuosta, niin täytyy katsoa, miten se mahtuu tuonne. Mutta siirrytään uuden kopan pariin. Siinähän vähän niin kuin vihjailtiin mun mielestä, että tästä powerista voisi niin kuin aloittaa tämän homman, niin olisiko se sitten syytä tehdä niin? Tässähän oli nyt niin, että täällä on kiinnitysreijät vaan niin kuin 2 kipaletta tuossa, ja ne on eri paikoissa mitä tässä powerissa, niin sen takia tässä on kai tämä kehys sitten, että se kiinnitetään tuohon ensin ja sillä sitten kiinnitetään vasta koppaan tämä systeemi. Pitäisikö käyttää nyt näitä uusia ruuveja sitten, mikä tuli tässä koneen mukana, niin tässä koneen kuin tämän niin, kotelon mukana. Tää on niin kuin näissä projekteissa aina parasta, kun huomaa, että homma seisoo sen takia, että oot hukannut jotain pientä johonkin, niin se aina kummasti pidentää tätä projektin kestoa, mutta nythän ne sitten löytyy tuolta. 650 wattinen tämä poweri tosiaan on, mikä mulla tässä on, ja kai se näille nyt tosiaan riittää näille osille, mutta ei siinä varmaan semmoista niinku huikeaa ylijäämää tavallaan oo. Vähän semmoinen fiilis, että mä oon saattanut tämän jossain kohtaa uusia tämän powerin, mutta se voi olla joku valemuisto vain. Tämä näyttäisi, että tämä mahtuu näin, että tuolla on tuo 2 kelkkaa vierekkäin tuolla, niin se ei tuo ongelmaksi silti. Näin kun jumittaa tämä toinen ruuvi täältä. Tämä on vähän tämmöisiä, kun tää on tätä ohkaista peltiä vai mihinkä ruuvataan, että siinä sen suurempia kierteitä on, niin se on vähän semmoista vaihtelevaa, kuinka se ruuvi sinne uppoaa, mutta tuossa taitaa olla ihan hyvä paikka, niin kiristetään. Mä jätin noin äsken vähän löysälle tuosta, millä tuo virtalähde on tässä adapterissa kiinni, niin ainakin varmasti sopii sitten. Sille näyttää olevan nyt täällä hengitystilaa sitten täällä yläpuolella, että tässä välilevyssä, mikä tässä on, niin tässä on tällainen niin sanottu välilevyn pullistuma tänne ylöspäin, niin sieltä koloista se haukkaa sitten ilmaa. No, mulla on itse asiassa irrottamatta vielä vissiin tuosta toisesta toi IO Shield, eli se millä on tavallaan minkä läpi tulee ne liittimet täältä emolta sitten tänne koneen perälle, niin otetaan se sieltä, sehän lähti helpolla. Se on siis tämä. Niin. Se kai menee sitten tuohon. Noin. Tulisi emolevyn kiinnitys seuraavana. Koitetaan saada nuo ruuvin kohdat osumaan. Siihen olisi kans täällä omat mustat ruuvinsa 8 kipaletta, niin pitäisikö käyttää taas näitä mukana tulevia, niin ai tuolla oli tollanen niinku piikki tossa kohtaa. Okei. Siihen ei sitten ilmeisesti tuu ruuvia tässä kopassa. Siinä on tämmönen kohdistuspiikki. Ei muuten meinaa mahtua mun työkalusi. Nyt pitää viritellä jotakin. Tulisikohan tällaisella kombolla menestystä. Tässä ei ollutkaan nyt yhtään magneettisuutta. Voi vitsi, olisi pitänyt ehkä ottaa joku magneetti, millä se olisi pyöräyttänyt alkuun ensin. Tai ei varmaan toi vitsi pysy tuossa kiinni.
Ei saisi olla pessimisti. Pysyhän se. Ei se tuon kummempaa ollut. Siellähän se on. Ollaan jo aika kohtuu hyvässä mallissa. No niin, uusi päivä, samat hommat. Tuossa 5 tuntia kaverin E60 Pemariin vaihdettiin takajousia. Ja ei mennyt ihan sillä lailla niin kuin nipsnaps nuo vaan nätisti, niin on suurin osa päivän energiosta jo käytetty, mutta mä ajattelin, että kyllä mä kahvikupposen voimalla tuun nyt vielä kasaamaan tätä konetta, niin saisi taas tämänkin tästä lyöntiin. Niin, mä toin tuolta nyt takapuolelta täältä virtapaneelilta näitä johtoja, niin voisi ainakin näitä nyt kytkeä tässä seuraavaksi, niin katsotaanpas näille jotakin paikkoja. Mä täältä vähän lunttasin, että tuolla oli semmosia sen oloisia paikkoja, että juuri ilman silmälasiakin näin, että mitä täällä nyt on. Eli tuossa on virtaledi ja sitten toi virtanappi, niin power-ledi plussa ja miinus olisi niinku noissa. Ette te mitään näe, mutta mä en nyt koita näitä täällä nipsiä paikallensa. Tähän mä tosiaan haluaisin paremman kameran tähän mun työpisteen yläpuolelle, että jos siinä olisi zoomilla oleva järkkäri, niin esimerkiksi tuo voisi olla tuossa, jos mulla olisi tuon paikalla sitten uusi, niin sehän olisi vallan hienoa, niin sitten olisi HD-audio, eli saadaan tuonne ne mikki- ja kuulokeliitännät sitten varmaan tämän kautta. Mitäs muuta täällä olisi? Ei siellä ole mitään. Tämä tulee niinku täältä. Täällä olisi tällainen niinku tuuletin joku kontrolleri, blokki, härdelli ehkä. Ja tämä onhan se. Eli nämä on ilmeisestikin nämä etutuulettimet. Olettaisin, sieltä tulee tällaiset vähän samannäköiset kuin tuossa ohjeessakin on, niin katsotaan nyt sitten. Joo, tuo menee tuohon ja tämä menee tuohon, kyllä. Pistetään ne kimppaan tuosta. Otetaan johonkin tänne Sysfaniin vaikka tuonne Sysfan 3. Ei, pannaan tuohon 1. Mitenköhän, mutta tää on kyllä niin täyttä reikää tämä koppa, että tarviiko tämä edes niinku hirveästi niinku ulospäin puhallusta, että jos se tuolta 2 imee sisään ja tämäkin varmaan sinänsä niinku imee tää prossukuuleri noilla 2 flektillä niinku ilmaa sisään, että kuinka oleellista tänne edes on laittaa mitään takapuhallinta enää. Mutta noitahan nyt tossa mulla on, että kyllä siinä nyt ainakin yhden voisi laittaa tuosta vaikka tuollainen sinne hönkimään, niin miksi ei? Johonkin tänne näin. On sitten täälläkin puhallusta riittävästi joka suuntaan. Oliko tää sitten niinku jänniteohjattu ja onko noin sitten niinku PVM-ohjattu ja noin nelinapaiset sitten? Ehkä, se on mun veikkaus, mutta voin olla aivan taas täysin väärässä. Mutta mites tää oli? Täällä olisi 4-napainen liitti. Mitäs mun laittaa tämä tänne sitten? Silentium PC-puhallin tuohon noin. Laitetaan vaan. Tuonne kattoonkin voisi läntätä. Niin joo. En mä nyt sano, jos tuohon laittaa yhden, niin eikö tuolla katossakin voisi tosiaan 1 olla. Mutta onko se sitten sisään vai ulos puhaltava, jos se on täällä katossa, niin jos tuolta kerran menee ilmavirta näin, pitäisikö se sitten tuolta pistää ulospäin puhaltamaan? Jotenkin tuntuisi pöhköltä ainakaan sisälle päin tosta kiskoa, ja muutenkin sehän on niin kuin, täällä edessähän on se suodatin ainakin, niin kuin, tai no tiesuodatin, mutta tuo verkko tuossa, että olisiko se järkevää niin kuin täältä vetää kuitenkin se kaikki ilma sisälle ja sitten täältä vaan sitten muualta puhalletaan pihalle. Ehkä se voisi olla mun veikkaus. Laitan nyt tämän ainakin tänne. Mutta mihinkä mä sen kytken? Tuolla olisi 1 Sysfani tuolla, niin voisin pistää sen sinne. Taas olisi helppoa, kun olisi vähän lisää käsiä. Enkä mä nyt väärinpäin ole sitten. On. Vissiin se on saanut hyvä tarkistaa tässä kohtaa, että kumminko päin sitä on laittamassa. Näinpä, jos mä haluaisin ulospäin puhaltamaan. Kyllä tässä vaan oma hommansa on tällainen kotelo askarrella, mutta en mä sillä, tää on ihan tämmöistä mukavaa puuhastelua, että vähän niin kuin palapeliä kasaan, ja sitten ei tässä nyt ole mitään sen kummempaa. Verrattuna johonkin tommosen auton ropaamiseen, niin tää on aika tämmöistä easyä kuitenkin. Helppoa ja mukavaa ja siistiä. Noin. Kuinka pitkä video tästäkin tulo? Taas sellainen, että ei kukaan jaksa katsoa. Laita nyt kommentti, jos oikeasti oot katsonut koko tämän videon. Voin jonkun papukaijamerkin sitten myöntää. Pitäisikö se laittaa tuo näytönohjaa vaikka seuraavaksi? Täällä on kyllä paljon enemmän, tai siis paljon näitä pieniä muita juttuja vielä laitettavana, niin se on vähän siinä sitten taas tiellä, mutta laitetaan se silti. Taas tuosta käpälään, jäpälään. Ja hei, kumpaako se nyt kuuluu laittaa? Jos täällä on 2 tällaista PCIe-slottia. Tuo on vähän ton näköinen, että niinku tuohon olisi kiva laittaa, kun se on tämmönen eri värinen. Toi yksi on tämmönen metallipinnoite.
Mietin, että häiritseekö se prossun jäähdytystä, jos se on tässä. Ei se nyt varmaan paljon häiritte. Ainakin tällä olisi tilaa sitten niin kuin hönkiä, kun tuolla hönkii sitten tämä powerin jäähy tuolta ja tämä imee täältä, niin olisiko se sillä lailla hyvä, että tänne jäisi tätä ilmatilaa sitten väliin. Tuolta tulisi sitten freshia ilmaa tuolta tänne ja tuolta tuonne ja tämäkin puoltaa. En tiedä, puoltaako se tuonne prossulle sitten, mihinkä se menee täältä. Tuossahan on noin jäähdytyssiilit, ei se oikein mene mihinkään, se vissiin sitten vaan leviää tuonne joka suuntaan. Kokeillaan laittaa se tuohon prossun kaveriksi, niin otetaan tuolta nuo suojahommat. No tottahan toki sinäkin lennät sinne. Voi nyt! Tämä hajoaa jotenkin vielä. Huomaa, että alkaa nyt tosiaan olla tämän päivän askarteluenergiat jo käytettynä. Jäi siihen nyt vähän väliä kuitenkin tuohon prossuun, ettei sit mennytkään ihan niin lähelle, mitä se aluksi ehkä näytti. Huomenna on sunnuntai ja seuraava videon julkaisu tietysti tulossa, mutta mä oon sillä lailla taktikoinut tämän, että mä oon pikkukuvankin tehnyt jo valmiiksi ja video on ladattu sinne valmiiksi ja sillä otsikko puuttuu ja kuvaustekstit ja tommoset pikku metajutut sieltä sitten muut, mutta ei ole ongelma, vaikka tämä ei nyt tulisi edes kuntoon tänään, niin video on silti huomenna julkaistavissa. Laitetaanko tuo verkkokortti vaikka sitten samalla? Laitetaan. Päätin teidän puolesta. Taidanpa laittaa sen tuohon noin. Sitten töihin Laurille terveisiä, että odotan palautetta sitten tästä mun koneen kasauksesta, kun mies on näitä tehnyt vissiin enemmänkin, niin katsotaan mitä kaikkea tässä olisi voinut tehdä paremmin sitten. Ja kommenteissa myöskin näitä parannusehdotuksia saa ihan hyvinkin auliisti heittää, koska varmaan uskon, että monella on tämäkin koppa itselläkin käytössä ja on ehkä jotenkin osannut laittaa fiksummin tai muuten vaan ymmärtää näistä enemmän kuin meikäläinen, niin. Mä voin sitten fiksailla sen mukaan, jos keksitte jotakin sellaista. Pitäisikö näitä poverijohtoja ruveta täältä nakuttelemaan paikallensa, kun niitäkin täällä olisi aika lailla. Tämä nyt vetää tänne takaisin, jos ei tällä kerran ole mitään paikkaa, niin turhaan se täällä pyörii. Joo, nämä on ihan siistit kyllä, kun täällä on nämä kumiaukot sitten, mistä saa noita johtoja, niin tästä saa tämmöisen aika siedettävän näköisen. Joo, mutta niitä powerijuttuja. Emolevyn virta, mihinkä se tulee tuolta läpi, eiks vaan? Sitten se kääntää niin kuin tosta noin. Noin, kyllä se sinne naksaa. Täällä on vähän ikävää painaa noin kovaa tätä emolevyä, kun ei sekään mitään titaania varsinaisesti oo, ettei se nyt napsahtaisi sitten jostakin. Siellä menee kuitenkin niitä semmosia pieniä johdinlankoja siellä levyn pinnassa, niin ei se tarvi paljon vääntää, niin ne katkee. Aika siististi tuli tuolta nyt sitten noin. Katsotaan, Mr. CPU. Olet tuolla. No, olisiko se sitten vaan järkevintä tuoda suoraan tosta noin. Eli noin. Se on No joo, purkasinpa tuossa jo valmiiksi tuosta vanhan kopan tästä lootikosta sitten nämä levyt irti. Eli 4 mulla tosiaan näitä oli näitä 3,5 tuuman peruskovoja ja näistä yksi on rikki. Se on muistaakseni tuo, mutta se saattaa olla myöskin tuo. Eli mun pitää ehkä testata se sitten vielä. Mutta siis nämähän on myöskin pienempiä 1 teran, 2 teran, 4 ja 18 teran. Tämän 4 teran Seagatein mä oon joskus ostanut tätä, muistaakseni vähän niin kuin tätä videohommaa ja muuta varten, että olisi tilaa sitten tallentaa niitä. Ja aika äkkiä huomasin, että 4 teraa ei lopulta riitä kovin kauaksi, niin sitten ostin 18 teraa ja tää on nyt riittänyt hetken aikaa. Että tapaan nykyään nämä valinsinöörivideokki sillä lailla niin kuin varmuuskopioida, että mulla on ihan ne raakafilutkin siellä sitten olemassa, niin niistä on ihan näppärä joskus, kun tekee videoita, niin voitikin B-rollia kaivaa sitten vanhoista seteistä sitten esiin, niin niitä on sitten täällä. Mä tarvitsin kyllä tosiaan varmuuskopioita ja kaikkea muutakin, mutta se on vielä vaiheessa. Katsokaa lisää videoita, että mulla on rahaa ostaa lisää kovoja ja muuta ja rakentaa sen assi ja muuta. No niin, hyvä. Mutta siis ainakin nyt nämä pitää saada tuonne sisälle ja sitten se jompikumpi näistä, kun sitten ehkä olikaan, niin saisi kyllä kans mennä sinne. Mä kiinnitin nämä kelkat nyt näihin 2 isompaan levyyn, eli tämmöiset
peltikelkat täällä oli, mitkä nyt sitten, ne voi asentaa tonne niin kuin alas 2, tai sitten tuolla ylhäälläkin on paikka, ja tuolla sitten voi vähän tuolla alhaallakin säätää, että mihinkä kohtaan sen haluaa, mutta niin kuin periaatteessa täällä olisi tila kyllä laittaa 3 levyä tänne, että yksi vaikka tuonne kattoon, ja sitten mun poveri ei ole kauhean iso, niin tuohon mahtuisi kyllä varmaan nämä 2 sitten niin kuin tähän alas. Mutta näitä kelkkoja ei tulekaan muuta kuin 2 tosiaan tämän setin mukana, ja heti kun Googleen iskin kiinni, niin kyllähän siellä muillakin oli samaa itkua ollut, että jos täällä on 3 paikkaa, niin eikö sitä nyt olisi voinut sitä 3. kelkkaa tänne laittaa, mutta ei ole voinut. Mutta tuollakin jossakin Redditissä joku sitä oli sanonut ja silloin vielä ei ollut tiedossa, että onko näitä tulossa myyntiin, mutta nyt katsoin, että kotimaisistakin verkkokaupoista löytyi, että oli ainakin Tukkurilta saatavilla niin kuin näitä reilun 10 maksoi yksi tällainen kelkka, että voi olla, kun mulla muutakin tilattavaa varmaan on, niin saatan laittaa semmoisen yhden sitten tilaukseen, että on se 3 sitten tuolla. Ei se niin väliä, voisi sen lääntänyt tuonne muullakin konstilla kiinni. Ja eikä se nyt olisi paha, jos mä ottaisin tuolta 0,7 peltiä, leikkaisin sopivan palan ja taittelee siihen nämä ja poraa reijät, niin olisi se nyt puolen tunnin askartelulla varmaan tehty sitten omin käsinkin tämmönen, mutta ei nyt jotenkin aivan niin kauheasti huvita, niin laitetaan nyt sitten ainakin nämä 2 levyä tänne sisälle. Tää oli tosiaan semmonen systeemi, että nämä luiskautetaan tuo pää ja sitten vain yhdellä ruuvilla kiristetään, että ihan hyvä systeemi kyllä sinänsä. Kuinka päin mä nyt on nämä tähän laittanut? Mä heti näyttää, että mä oon toisen pannut väärinpäin. Justiin on pannut toisinpäin kuin piti. Mikä järki nyt taas? Pitääkö mun kääntää tuohon? Oikein tarkoituksella katoin, että mä paan ne sitten niin päin, että ne liittimet on tänne päin, koska täällä ne johdokki on. Se on kesken prosessin näköjään jo sitten muuttunut. Joo, nämä kumitutit tuli kans tänne väliin tuossa mukana. Niitä oli 8, eli näihin molempiin kelkkoihin mitä tuli, niin sai kummit laittaa väliin ja ruuvit tietysti sitten oli kans. Niin laitetaan niillä, en käytä noita vanhoja, mitä tuossa vanhassa kopassa oli. Heti tuli ongelma, kun mä laitoin sen tänne ylempiin ruuveihin. Mä ajattelin, että sen on ihana siinä olla, se saa hengitellä vähän tuolta alapuoleltakin. Niin joo, sehän ei mahdukaan sitten tuonne. Tulee katto vastaan. Pökätän vain tuohon niin kuin ne meni suoraan ne liuskat tuonne oikeaan paikkaan lukittamaan tuon toisen pään. Ja sitten tuo ruuvi tosta kiinni, niin siellä ovat. Okei, joo. No niin, tämä puoli näyttää hyvältä. Tämä puoli näyttää tällä hetkellä kamalalta, mutta mä nyt survoin ne, tai no en mä survoin, mä laitoin ihan nätisti ne 2 levyasemaa tuonne paikallensa, mutta nämä mä oon nyt survoinut nämä johdot tähän vähän kuinka sattuu. Ne vois olla vielä enemmänkin tuolla kun tuolla tuota tilaa on, mutta ei se haittaa mitään. En mä viitti vielä nyt tehdä mitään hienompia virityksiä tähän, koska tähän nyt on kuitenkin vielä mahdollisesti tulos muutoksia, jos mä sen yhden levyaseman meinaan tuonne vielä tunkee 3, niin jätetään se tässä kohtaa näin ja mä pistän nyt kannet kiinni ja menen testaamaan. Katsotaan myöskin miltä tää nyt näyttää kasattuna sitten taas. Siinäköhän se nyt sitten olisi. Siinä on nyt puuta ja on ritilää ja ei mulla ota muuta kuin mennä testaamaan, että toimiiko tämä ja miksei tämä toimisi. No niin, siellähän tuo nyt raksuttelua. Sais kyllä oikeastaan tuossa pöydän yläpuolellakin olla enemmän tuota valkoista tavaraa, että vähän jotenkin nyt tuo musta paistaa liikaa siitä, mutta no, se on nyt näin. Semmoisen pikkujutun tuossa huomasin, että toi tuuletin, minkä otin siitä vanhasta kopasta, niin sehän ei kyllä toimi, että tuossa se koittaa nykiä, mutta ei vaan lähde pyörimään, niin tilasin tähän uuden Noctuan tuulettimen kerta. Niissä ei ollut PVM-säätöä, niissä muissa, mitä mulla tuossa vanhassa oli, niin sitten on ainakin kunnollinen. Jos teillä on kokemuksia tästä kopasta, niin kertokaa vain, että mitä olette siitä tykännyt. Mulla testailu vasta oikeastaan nyt alkaa, niin minäpä kiitän ja palaillaan. Moro!